Kiertomatkamme entiseen Inkeriin, sen paikkakuntiin, historiaan ja ihmisiin, alkaa Inkereeltä. Viittaahan paikan nimikin vahvasti Inkeriin ja Inkerinmaahan. Inkere, joki ja tarina on ensimmäinen vuoden 2021 aikana julkaistavista kuvatarinoista, joita teen mahdollisimman monesta entisen Inkerinmaan pitäjästä. Tarinat avaavat ikkunoita Inkeriin ja niistä näkyy historiallisia ja nykyisiä maisemia ja tarinoita kadonneista kylistä ja ihmisten elämästä. Ymmärrettävästi valokuvat eivät useinkaan ole studiotasoisia, mutta rakeisempinakin ne kertovat paljon. Kuten tämäkin viehättävä Antti Hämäläisen jatkosodan aikana ottama propagandakuva Inkerinjoelta. Kuva on julkaistu Kadonnutta Inkeriä-kirjassa vuonna 1944. Hämäläisen motiivit jäävät arvoituksiksi, mutta kuvaa voitaisiin varsin hyvin pitää inkeriläisten paluumuuton ennuskuvana ja Suomessa vallitsevana inkeriläisyyden representaationa. Siinä tuutarin pukuun pukeutunut äitihahmo viittoo Inkerinjoen sillalla paljaisjalkaisia resupekkoja kääntymään ympäri. Silta on poikki ja palata pitää, vaikka yksi lapsista hankaa vastaan. Lasten käsissään pitämät nenälinnat kertovat, että haikeutta on ilmassa. Inkerin nimen synnystä on monia tarinoita. Niistä yhden mukaan Inkerinmaan nimi juontaa juuri tästä Inkereen halki virtaavasta Inkerinjoesta. Toinen romanttisempi versio uskoo, että nimi on ruotsalaisen prinsessa Ingegerdin mukaan, jolle Novgorodin ruhtinas Jaroslav ensimmäinen viisas antoi huomenlahjaksi Laatokanlinnan ja siihen liittyvät maat vuonna 1019. Kuluneen 1000 vuoden aikana Inkerinjoki on kokenut monia rankkojakin historian vaiheita, sotia ja rauhaakin. Kuvassa tsaari Nikolai II sotaväkeä äkseerataan Inkerinjoen rannalla 1900-luvun taitteessa. Vaikka Inkeri on nimenä pyyhkitynyt pois virallisesta käytöstä jo yli 300 vuotta sitten, ihmisten mielissä ja puheessa ja myös kirkollisessa käytössä se on kuitenkin säilynyt. Inkerin luterilainen seurakunta perustettiin 1620-luvulla. Se toimi 1700-luvun lopussa ja 1800-luvun alussa Venjoen kappelina. Viimeinen 600-paikkainen kirkkorakennus valmistui 1839. Kirkko suljettiin vuonna 1937. Kunnollista valokuvaa ei ole kirkosta säilynyt. Inkerin kirkonkylä oli Voiskorovo. Se sijaitsi paikalla, jossa muutenkin kiharainen Inkerinjoki tekee apilalehden muotoisen mutkan. Pietarista tullessa vasemmalla puolella kulkee Moskovan valtatie ja oikealla haarautuvat tiet Pavlovskiin, Puskiniin ja etelään kohti Liissilää. Kirkonkylä koostui kahdesta erillisestä osasta, Piukkalasta ja Tamperlasta. Niiden välissä oli pappila puutarhoineen. Pappila paloi jo vuonna 1892, mutta rakennettiin uudelleen. Kuva on ilmeisestikin otettu kauniina kesäsunnuntaina. Peltojen keskellä vaeltaa pitkä karavaani kirkkoväkeä kohti kirkonkylää. Kun Samuli Paulaharju vuonna 1911 kierteli valokuvausmatkallaan Inkerissä, hän poikkesi myös Inkerin kirkonkylään. Paikkakuntalaiset ihmettelivät outoa kulkijaa ja arvuttelivat häntä hevostohtoriksi, saarnamieheksi, sanainselittäjäksi tai rötköjen, lumpujen ostajaksi. Vuotsia pitänyt seuroja, Paulaharjulta kysyttiin. Inkerin suomalaisia oli Inkereellä runsaat 3500 vuonna 1928. Vuosina 1918-1920 Voiskovitsan kylä oli Inkerin volostin hallinnollinen keskus. Tämän kuvan perusteella sitä on kovin vaikea uskoa, etenkin kun katsoo kuvan oikealla olevaa liikuttavaa supermarkettia. Kirkonkylä tuhoutui toisen maailmansodan aikana. Tiet ovat siirtyneet ja maisemat muuttuneet. Nykyisin Inkerin kirkon paikkaa on vaikea löytää. Nykyisin entisen Inkerin alueella sijaitsee suuria teollisuustaajamia, muun muassa Ust-Isora, Kolpina ja Punaporu. Punaporu oli 1800-luvun loppupuolella suosittua pietarilaisten huvila-aluetta. Nyt siellä sijaitsee Leningradin alueen ongelmajätekaatopaikka Krasnivor, jota pidetään ekologisena aikapommina. Se on luokiteltu erityisen saastuneeksi alueeksi, josta aiheutuu merkittävää uhkaa myös Itämerelle. Tilanne on vaarallinen myös Pietarin kannalta, sillä kaupunki ottaa vesijohtoveteensä Nevasta Inkerinjoen laskukohdan alapuolelta. Vuonna 2008 Krasniporilla riehui
ankara tulipalo. Mutta siirrytäänpä mukavampiin maisemiin. Inkereen seurakunnan alueella oli 22 suomalaista kylää. Suomalainen väestö oli enimmäkseen äyrämöisiä. 1700-luvulla käsite äyrämöinen oli kuitenkin tuntematon etninen etiketti. Inkeriläisistä käytettiin nimitystä maimistoi, eli maamies suhteessa venäläiseen valtaväestöön. Inkere, kuten muutkin Inkerinmaan paikkakunnat, oli monikulttuurista seutua. Alueella oli useita aateliskartanoita ja palatseja. Inkerejoen rannalla oli myös saksalaisia siirtokuntia. Samuli Paulaharju valokuvasi kuvausmatkallaan vuonna 1911 Inkerejoen varrella sijainnutta Anolan kylää. Anolassa asui sekä savakkoja että äyrämöisiä. 1800-luvun puolivälissä asukkaita oli noin 165. Ennen vallankumousta kylässä oli 36 taloa. Nykyisin asukkaita on noin 250. Paulaharjun ottama kuva on kaunis, mutta kuvaaja ei itse kylään ihastunut. Anola oli Paulaharjun mielestä huonon näköinen ja siivoton. Tarkkasilmäinen huomaa kuvassa joen mutkan kohdalla horisontissa korkean savupiipun hahmon. Sillekin on selitys. Kyseessä on Inkerejoen toisella rannalla Papusin kylässä toiminut vuonna 1810 perustettu paperitehdas, jossa työskenteli parhaimmillaan 160 työntekijää. Tehtaassa valmistettiin monenlaisia paperituotteita, kirjoitus, painatus, maisema ja käädepaperia. Raaka-ainetta saatiin myös lähiseudulta. Inkereellä toimi sahoja ja Inkerejoella oli sahamyllyjä, joiden tuottamalla voimalla saatiin myös rakentamisessa tarvittavaa lautatavaraa. Paperitehtaan ensimmäisenä johtajana toimi Charles Lindgren, jota seurasi hänen poikansa Georg. Charles Lindgren kuoli Anolassa vuonna 1915 ja on haudattu Tsarskoe Slavankan hautausmaalle. Georg Lindgren pakeni Anolasta vallankumouksen jälkeen. Kuvassa on heidän kotinsa. Anolassa oli myös herätysliikkeiden toimintaa, muun muassa hyppääjät liikkeen. Inkerissä vaikutti 1800-luvulla moniakin eri lahkolaisryhmiä, joista dramaattisimpia olivat juuri kyseiset hyppääjät, eli lystit ja skoptit. Valtakirkko vieroksui lahkojen rituaaleja ja uskonnäkemyksiä. Esimerkiksi hyppääjät hylkäsivät virallisen avioliiton ja asettivat etusijalle hengellisen rakkauden. Inkerissä pappina toiminut Johan Öqvist jyrisi kirjoittaessaan hyppääjien johtajien motiveista. Hän piti heitä aikansa auervaaroina, joiden tavoitteena oli vain vietellä naiset ja heidän rahansa. Anolan hyppäjät olivat aikalaiskertomusten mukaan kuitenkin puhtaampia. Kuvassa hyppäjät lahkoon kuuluneita nuoria neitosia. Inkereen sijainti Pietarin läheisyydessä ja vesiväylän varrella merkitsi hyviä kulkuyhteyksiä. Joskus jopa keisari vilahti saattuessaan Puskinin tiellä. Lähellä oli useitakin rautatieasemia, kuten tämä Pokrovan asema. Entä sitten tämä eksoottinen menopeli? Popovkan ja Sablinon välillä kulki hevosten vetämä raitiovaunu. Inkereen kirkonkylässä toimi 1900-luvun alussa suomenkielinen koulu. Suomenkielinen opetus lakkasi kuitenkin Inkereellä, kuten muuallakin Inkerissä, vuonna 1937. Kuvassa Inkereen poikien jalkapallojoukkueen rintarottingilla. Silmäys poikien jalkoihin kertoo kuitenkin paljon ajasta. Osa pelaajista on paljain varpain, joillakin on nauhoittuvat tossut. Sen sijaan vasemmalta kolmannen pojan ilmekin jo kertoo, että hänellä on ihan oikeat nappulakengät. Neuvostoaikana koululaiset eivät istuneet pelkästään pulpetissa kirjaa pänttäämässä. Puutarhanhoitoa opeteltiin myös koulun kasvimaalla. Mutta palataan takaisin Inkerejoelle. 76 kilometriä pitkä joki saa alkunsa Inkerin ylängöllä Skuoritsan kylän lähellä olevasta lähteestä ja virtaa Tasangon halki jyrkkäreunaisessa uomassa, kunnes se laskee Nevaan Ust-Isoran taajaman luona. Joki on matala, sen keskisyvyys on 1,5–2 metriin ja suurin syvyys 4 metriä. Suurin leveys on joen suussa 60 metriä. Joki oli tärkeä taloudellisesti. Siellä kalastettiin ja metsästettiin. Siellä vietettiin myös vapaa-aikaa. Rantaniityllä laiduttiin karjaa.
ja korjattiin heinää talven varalle. Kaloja pyydettiin omaan tarpeeseen, mutta myös myyntiin. Haposen kylän miehet kalastivat myös talvella. Eetupoika seurasi miehiä kalaretkille. Ja kalaa tuli. Verkkoja kantavan miehen takana kukkulalla siintää Inkereen kirkonkylä. Mitä ilmeisimmin iso rakennus on Inkereen kirkko. Ainakin se hahmoltaan muistuttaa kovasti kirkkorakennusta, eikä ole tyypillisen talonpoikaistalon mallinen. Joesta nousi särkiä, ahvenia ja haukia. Joskus myös suurempia vonkaleita. Niillä riitti kysyntää toreilla. Jo tsaarin aikana Inkereen tienoilla keisarillisen hovin seurueiden metsästystorvet törisivät. Näistä entisistä metsästysmaista Katariina II lahjoitti vuonna 1777 pojalleen Paavali I:lle palatsia varten 400 hehtaarin alueen. Paikalle nousi Pavlovskin palatsi. Vallankumouksen jälkeen metsästysmaat vaihtuivat valtion omistukseen. Ainakin Haposen kylän miehet kävivät metsällä siellä. Kuvassa seurue lähdössä kylän portista jahtiin. Haposen kylässä asunut Juho Haponen järjesti metsästysretkiä myös Pietarissa asuville kaupunkilaisille. Ammatiltaan Juho oli sotapoliisi, jonka tehtävänä oli myös toisenlaisten retkien järjestely. Hän saattoi vankeja tuomioitaan kärsimään aina kaukaisinta Siperiaa myöten. Pelisäännöt olivat selvät. Vankilan portti sulkeutui aina joko saatettavalle tai tämän puuttuessa saattajalle. Riistaa oli monenlaista. Inkerejoen rannoilla kasvoi rehevää pusikkoa, jossa myös villisiä viihtyivät. Saaliksi saatiin myös kanalintuja, jäniksiä ja kettuja. Saaliseläimet syötiin tai myytiin. Lihat ja nahat käytettiin hyödyksi. Kuva kuin maalaus. Kalaa tai metsämiehiä kipuamassa ylös Inkerenjoen jyrkkiä penkereitä. Valtaosa Inkereen suomalaisväestöstä oli kuitenkin talonpoikia, joille maanviljelys oli pääelinkeino. Tärkeimpiä viljelyskasveja olivat ruis, kaura, ohra, pellava, peruna ja muut juurekset. Inkereillä maa oli viljavaa ja pellot kivettömiä. Vaikka luonnonolosuhteet olivatkin suotuisat, maatilat olivat melko pieniä, useimmat alle 10 hehtaaria. Tässä kolhoosiaikainen puimakone pyörityksessä. Myös tuulimyllyjä näkyi Inkereellä. Haposen toiselta nimeltä Taskopsinan kylä sijaitsi muutaman kilometrin päässä kirkonkylästä Pavlovskin puiston tuntumassa. Paavali ensimmäisen palatsin kultaiset kupolit kiiltelivät kylän kunnaille. Asukkaita oli 1900-luvun alussa runsaat 100 ihmistä ja kotitalouksia 37. Juuriltaan kyläläiset olivat äyrämöisiä. Yksi taloista kuului sotapoliisi Juho Haposen perheelle. Haposen tila ei ollut suuri, mutta kaikki hyöty käytössä. Navetassa oli lehmä ja puutarhassa kasvoi juureksia ja vihanneksia. Pihapiiriin mahtui myös hedelmätarha, jossa omenat viihtyivät. Mariemäntä kävi myymässä niitä, kuten puutarhan muitakin tuotteita, kaupungin toreilla. Juho, Eetu ja Maria Haponen aittansa portailla. Joulua juhlittiin Inkereellä neuvostoaikanakin. Vuonna 1935 otetussa kuvassa joulupöydän ääressä kilistelevät Haposen perheen lisäksi Juho-veli vaimonsa kanssa sekä pari ystävää. Hauska tuokiokuva 1930-luvun puolivälistä Haposen kylässä. Tapahtumasta ei ole virallista selitystä, mutta annetaan rakeisen kuvan kertoa. Hirsipinon takana näkyy ruskeatakkinen hahmo selkäkyyryssä, yläpuolellaan musta varjo tai vaate. Edessä poseeraa lapsia, selvästi tiettyyn ryhmään aseteltuina. Vasemmalla olevat naiset seuraavat silmätarkkana tapahtumien kulkua. Pari miestä juttelee keskenään, mutta yhden miehen katse karkaa tämän kuvan ottajaan. Lastenryhmässä oikealla on valkopukoinen, virallisesti vaatetetun näköinen nainen. Ettei tässä olisi ikuistettu kiertävä valokuvaaja työssään. Varhaisempina aikoina valokuvaajat käyttivät mustaa huppua kameransa suojana. Ja kuvattava ryhmä voisi olla paikallinen päiväkoti. Vastaavia päiväkotilasten ryhmäkuvia on tuolta ajalta
eri puolilta Inkeriä. Vain muutaman vuoden kuluttua tuon kuvan ottamisesta kaikki muuttui. Kesällä 1941 Saksan armeija hyökkäsi Inkerimaan halki kohti Pietaria. Rintama asettui Inkereen kylien keskelle ja alueella käytiin ankaria taisteluja. Rintamalinja oli todella lähellä. Pietariin oli vain parikymmentä kilometriä. Kuva on Hatsinan palatsin edustalta. Hatsina oli saksalaisten hallussa ja siellä toimi myös Inkerin siirtoväen organisoimista hoitanut keskus. Saksalaisten valtaamille alueille jääneet siirrettiin Suomeen vuosina 1943-1944 kahden rankan ja nälkäisen vuoden jälkeen. Saatorenkaaseen Neuvostoliiton hallitsemalle rintama-alueelle jääneet Inkerin suomalaiset siirrettiin vuonna 1942 Siperiaan. Sitä ennen he olivat kokeneet rankan nälkätalven. Päättäjät eivät olleet osanneet varautua ajoissa elintarvikkeiden säännöstelyyn. Työläiset saivat leipää 600 grammaa päivässä, virkamiehet 400, lapset ja eläkeläiset 300. Saaron pahimmassa vaiheessa annos pieneni 125 grammaan päivässä, sillä tuskin kukaan pystyi pitkään elämään. Inkereillä otetussa taustakuvassa on korttiringissä puna-armeijan sotilas. Tiedossa ei ole, milloin kamera on räpsähtänyt, mutta sotilaan puvun perusteella ennen vuotta 1943, koska asetakissa ei ole olkalaattoja. Inkereen kyliä pommitettiin sodassa ja osa niistä autioitui. Toisen maailmansodan jälkeen Inkerettä asutettiin pääasiassa venäläisellä väestöllä. Inkerelle pääsi kuitenkin muuttamaan jonkin verran myös entistä Inkereen suomalaista väestöä. Kuva on vanhasta Kallilasta. Pikkupojat pystyvät repimään riemua samoista lähteistä, ajasta, valtiosta ja ideologiasta riippumatta, kuten nämä vanhan Kallilan pojat. Poljetaan vielä kerran Inkerenjoen yli, nyt tähän päivään. Nykyisin Inkerenjoki on erittäin saastunut. Siitä huolimatta joki on melojen suosiossa. Kuva on aikaisemmin tutuksi tulleen Anolankylän kohdalta. Myrkyllisten jättiputkien reunustama tie Anolaan on edelleenkin kuoppainen. Vanhan hautausmaan paikalla kasvaa sankkapusikko, jonka keskellä Inkereltä lähtöisin oleva Jussi Haponen löysi muutamia suosteisia ristejä. Joukossa oli yksi, jolle joku on tuonut kukkia. Maisemat ovat muuttuneet, kun katsotaan Haposen kylän paikalta kohti Inkereen kirkonkylää. Inkerenjoki kiemurtelee yhä uomassaan, mutta viljapeltojen ja kirkonkylän paikalla on kaupunkilaisten datsoja ja taaempana kerrostaloja. Käydessäni 1990-luvun lopulla Haposen nykyisessä Pioneerin kylässä tapasin siellä kylän ainoan suomalaisen Anna-Marin. Kylä ei ollut entinen, sillä hirsisten talonpoikaistalojen paikalla kohosi tyypillisiä neuvostoajan betoniarkkitehtuuria edustavia kerrostaloja. Kuultuaan, että paikalle oli sattunut muita suomalaisia, Anna-Mari kutsui kylään, pisti kahvin kiehumaan ja katsoi pöytään parasta, mitä tarjolla oli. Anna-Marilla asui Suomessa moniakin sukulaisia. Osa oli jäänyt palaamatta takaisin Suomesta sodan jälkeen, osa oli lähtenyt paluumuuttajiksi. Koskettavinta tässä tapaamisessa oli lipaston päälle rakennettu pikkusuomi, ainutlaatuinen tyhjistä kahvipaketeista ja margariinirasioista rakennettu installaatio. Liikutun aina sitä katsellessani. Suomesta lahjaksi saadut juhlamokat ja floorat ovat viestittäneet hänen siteistään suomalaisuuteen ja läntiseen kulttuuriin. Saludupaketti muuttui Anna-Marin piirokin päällä aaltomaljakon veroiseksi suomalaisuuden symboliksi. Anna-Marilta opin, mitä juuret ihmiselle merkitsevät. Kiitos. Toivottavasti viihdyit kanssani. Seuraa Inkeri-kanavaa, jonne on jatkossa tulossa kuvatarinoita myös muista Inkerin paikkakunnilta. Jos sinulla on Inkeriin liittyviä valokuvia, joita haluat jakaa, lähetä viestiä Nouse Inkeri ry:n sähköpostiin.